Thank you.
Mette kauan vaan. Come on.
Thank you.
Terve. Videokuvaajana, niin menee se Hennin kaveriksi. 2-0 tappiolla. Ei, mutta se on valmentaja, niin se on sitten että... Ei, no varmaan 1.5 tuntia. Ok. Niin menee koppi. Noniin. En tiiä. Juu. Ei. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Matti,
Thank you.